Mäkki taas täällä kerran, terve. Jatketaan tätä meidän mun settien rakentamista tai tekemistä. Taas uusi paketti Greyshoppiin. Tuli itse asiassa aika nopeasti ja taas DHL on käynyt avaamassa ja tsiigaamassa mitä tää sisältää, niin selvästikin kiinnostavaa. Mut katsotaan. Mistäköhän tätä ottaa? En uskaltaisi avata, ettei riko mitään. Ihan näyttää ihan roskapussilta tää paketti. Sitten lähtee Anatacticalin pistooli lipas tasku. Katsotaan sitä toinen. Näihin pitäisi mahtua noin M9. Ai mä tilasin kolme siis. SR Elite Forces. Ai niin, tää admin tasku. Tänne menee helposti kännykkä vaikka tonne noin. Ja sitten tää pietä vaikka raatoliinaa, sun putsaus, muuta liinaa. Menee tänne näin kivasti. Anatacticalin lipas tasku. Tää pitäisi olla AK:lle. G3 ehkä, koska tässä on kumminkin mahdollista säätää tätä, niin G3 ehkä menisi. No kyllä se G3 menee tonne, mut miksi mä käyttäisin G3:sta Digifloran kanssa? Se on toinen kysymys. Radiotasku. Ja se on. Radiotasku tosiaan. Tää varmaan menee mun Baofengen. Tää on muuten aika pitkä, täytyy jotenkin noin katkaista. Sitten taas, kuten huomaatte, kaikki on Digifloraa. Tää muuten korostaa mun hienoja muotoja, tää paita oikein. Dumppipussi. Tää itse asiassa on aika hyvä. Täytyy kasata tää yhteen sitten, kun tää tulee täältäpä lisää taskuja. AK-taskuja ja lisää vielä, eli 3 AK-taskua. Onks täällä mitään muuta? No, liivit otetaan kohta. Lisää kantohihnaa. En tiedä vielä mille aselle tämä kantohihna tulee, mutta katsotaan. Tää on 3 kantohihna, mutta nää on helppo mun mielestä vaihtaa tommoseksi 2-hihnaksi. Helpompi vähän. Ei ollut enempää roskapussissa, mutta pääliivit. Aika sekaisin. Pääliivit. Näihin pitäisi kaikki nämä setti saada kiinni. Vähän. Nämä on Anatacticalia, kuten tämän taistelupaita, niin tässä on pientä sävyero, että tää on vähän vaaleampi kuin mitä Anatacticalilla on. Mut se ei hirveesti haittaa, että no, tässä sitten tämä SR Elite Forces, niin se on vähän sitten vielä tummempi kuin mitä tää Anatacticalin versio on. Mutta mikä se oli? Miten tää toimii? En tiedä. Mutta tämmönen. Sitten varmaan jossain vaiheessa pitää tääkin kasata. Mutta se on sitten video erikseen. Tämmönen. Tästä se veneesetti sitten jatkuu. Muistakaa tykätkää videosta, jakakaa tämä naapurin mummon kanssa, kuten aina. Ja tilatkaa kanava. Se on pakollista kaikille. Se on ensi kertaa. Moro. Thank you.
Mut se tekee kuolemaan tossa vieressä.